No niin, täällä ollaan. Hakaniemen halli. Nyt käydään nyt syömässä kalatiski. Se on hyvä, just se. Kiitos. Meneekö tää näin kokonaisesti? Kyllä. Niin tuo tala. Sitten tähän keitto. Nyt on kyllä sen verran hektinen meno, että parempi vähän huilata. Here before, yo, I ain't no beginner, word. But I've been new, tried and true. Survival on the finish, yo, it brought me through. My crew tall, we're ready to strike. Train for the mission, so believe the hype and sweat it, sweat. Cause you're gonna regret it. The day that you dissed us, you wish you never met us. You remind me of a real short story. One hit record and you start to bore me.